All sprite. Vielä kerran mennään. Tällä kertaa sitten, että miten Facebook-sivuja ylläpidetään. Hyvin lyhyesti, toivottavasti. Nämä nyt tuppaa venymään, kun puheen, puhetta. tulee tuotettua paljon. Okei, Facebookissa siis ollaan. Ja täällä vasemmassa reunassahan löytyy kaikki nämä tiedot. Jos ja kun sinä äh, siis pystyäksesi ylläpitämään Facebook-sivuja, niin sun pitää joko luoda Facebook-sivu tai sitten saada ylläpitäjän oikeudet semmoiselta henkilöltä, joka ylläpitää näitä Facebook-sivuja. Meidän organisaatiossamme puhuttaessamme ammattiopisto Joensuun palveluista tai ammattiopisto Joensuun ja kulttuuri, muun muassa minulta voi sitten pyydellä niitä ylläpitää oikeuksia. Tuota, olen siis täällä, täältä löytyy sivut, klikkaamalla tuota otsaketta löytyy ne kaikki sivut, missä on ylläpitäjänä ja olen itse lisännyt myös Amojipen tänne tuota, suosikkeihin, joten se löytyy sitten vähän eri kohdasta lisäksi. Ja kun halutaan tänne lisätä joku päivitys, niin kun sinulla on ylläpitäjäoikeudet, niin täällä yläreunassa lukee tällä tavalla, että julkaiset, kommentoit ja tykkäät nimellä Pohjois-Karjalla Joensuun palvelut, vaihda nimen Tuomas Partanen, joka tarkoittaa siis käytännössä sitä, että kun minä tulen tälle AmoJPn Facebook-sivulle. Tässä on kohta, mitä olet puuhallut. Ihan samalla tavalla kuin omassakin Facebook-profiilissasi etusivulla on siellä semmoinen kohta, mihin voit laittaa niitä päivityksiä, niin samalla tavalla myöskin täältä löytyy tämmöinen painike. Ja kun sinä toimit nimellä Pohjois-Karjalan palvelut, niin sinä voit sitten tehdä tämmöisen päivityksen ja julkaista sen jolloin jollo se näkyy, että Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palvelut sanoo pö. Tässä uutena ominaisuuksena vähän aikaa sitten on tullut tämmöinen ominaisuus, että tänne automaattisesti näkyy, kuka tämän kyseisen julkaisun on tehnyt. Meilläkin tällä sivulla on useampia ylläpitäjiä, joten tuota, se sitten auttaa toimimisteissa, kun mietitään, että kukahan tämä nyt sitten on julkaistu, kun ihmiset toimii monella eri kampuksella ja niin päin pois. Anna nyt vielä toistaiseksi vähän aikaa tämän olla täällä. Ja täältä väkäsestä löytyy sitten muita juttuja. Jos minä haluan korostaa tätä kyseistä päivitystä, niin tätä kautta löytyy tämmöinen kohta kuin korosta, joka tarkoittaa sitä, että se leviää tälleen koko sivun levyiseksi. Tai vastaavasti tältä kautta voidaan sitten poistaa myöskin korotus korostus. Ja tässä kohtaa kyllä myös poistan tämän. Ja on huomattava tämmöinen asia, että täällä on piilota sivulta toiminto ja sitten on poista toiminto. Piilota sivulta tarkoittaa sitä, että se ei näy tässä Facebook-sivulla, kun tänne tulee, mutta se on edelleenkin olemassa. Ja myös linkin kautta siihen pääsee. Mutta täältä löytyy myöskin tämmöinen kohta kuin poista, joten voimme sitten ihan kokonaisuudessaan poistaa tämän kyseisen toiminnon tai siis tuon päivityksen. Ja sitten on myöskin semmoisia asioita, mitä on hyvä pitää ottaa huomioon, on se, että kun meitä on monta ihmistä päivittämässä yhtä ja samaa Facebook-sivua, niin vaikuttaa aika hölmöltä, että kun esimerkiksi tänään on laitettu näköjään, minä olen julkaissut täällä tämmöisen valokuvan, jossa markkinoidaan lähihoitajaopintoja Joensuussa, niin tuntuu hölmöltä, että Pohjois-Karjalan Joensuun palvelut tykkäisi omasta kuvastaan. Mikä näkyy nyt tämmöllä tavalla? Eli Pohjois-Karjalan Joensuun palvelut tykkää tästä kuvasta. Tässä kohtaa klikkaankin, että en tykkääkään, ja vaihdan sillä tavalla, että käytänkin omaa nimeäni. Eli edelleenkin täällä yläreunassa julkaiset kommentit ja tykkäät nimellä Pohjois-Karjalan Joensuun palvelut. Vaihdan nimeen Tuomas Partanen. Klikataan tästä, jolloin näkyy, että julkaiset, kommentoit ja tykkäät nimellä Tuomas Partanen. Ja se täytyy muistaa, että sitten vaihdat sen myöskin takaisin. Mutta nyt minä voin tykätä tästä, jolloin näkee, että minä tykkään tästä, eikä että Pohjois-Karjalan ammattipäistö Joensuun palvelut tykkää tästä. Tässä kun kerralla ollaan, niin pistetään parit muutkin tykkäykset tänne, koska se korostuu sitten sillä tavalla, että semmoiset julkaisut, joita tykätään tai jaetaan tai niitä kommentoidaan, niin ne näkyy paljon paremmin sitten tuolla Facebook-sivujen tykkäjien keskuudessa. Tämä liittyy siihen Facebookin ideologiaan, että <coughs> yritetään kaupata kaikille Facebookissa toimiville yritysasiakkaille ja yhteisöasiakkaille mainostilaa. Taas täällä tulee jotain tämmöisiä, säilytetään tuo, okei. Okay. Sitten kun on tykätty tuosta omasta jutusta, niin klikataan täältä, että vaihda nimeen Pohjois-Karjalan ammattipisto palvelut, koska muuten jos se jää sinne, tuota, että toiminkin omalla nimellä, ja muun muassa jos matkapuhelimella julkaisen täällä, tällä sivulla, niin toisella, siis omalla nimellä toimi, toimineet, toimittaessa laitetut päivitykset tällä sivulla päätyy tänne kohtaan kuin muiden viimeaikaiset julkaisut. Ja niihin pääsee sitten tätä kautta. Ei tämäkään mitenkään väärin ole, että niin täällä on, mutta se on paljon ehkä, ehkä ajatellaan sillä tavalla, että se olisi mukavampaa, että toimitaan pelkästään organisaation nimellä. Joo, ja semmoisen voisi vielä mainita, että tuota, siis täältähän löytyy lisätietoja, eli kun ollaan tänne oma, ollaan omalla tämmöisellä Facebook-sivulla, minkä ylläpitäjä ollaan, niin täältä oikeasta yläreunasta löytyy tämmöinen kohta kuin näytä. Ja täältä löytyy sitten hallintapaneeli, ja täällä pystyy sitten tutkailemaan sitä, että kuinka paljon, kuinka monet ihmiset ovat nähneet jonkun julkaisun, jonkun kyseisen julkaisun, mitä täällä on. Tässä voidaan nähdä myös tämmöinen ominaisuus, että täällä on yksi tämmöinen julkaisu, jonka nähneitä on yli 11 000, lähemmäs 12 000. Siihen on käytetty ihan maksullista mainontaa, mutta siihen emme tässä videotutorialissa nyt sitten äh, lähde käsiksi ollenkaan. Joskus tulevaisuudessa teen erikseen vielä semmoisen videooppitunnin, missä käsitellään tuota maksettua mainontaa Facebook-sivuilla. Sitä ei kaikkien tarvitse osata, mutta joidenkin tarvitsee, joten tuota tulevaisuudessa siihenkin myös paneudutaan. Okei, jos tulee joskus kysyttävää tästä asiasta, tämä oli yksinkertaisuudessaan hyvin pikaisesti näytetty toiminta, jotkut ovat tätä miettineet, niin tuota ei muuta kuin Pyyntöjä vaan, että jos haluatte näyttää omaa tekemisistä, mitä teidän kampuksella, mitä teidän ryhmänne touhuaa siellä arjessa, olisi kiva saada niitä tänne valokuvia, tekstiä, mielellään valokuvia, videoita ja kaikkea semmoista, niin keskusteltaa asiasta opiskelijoiden kanssa ja pyytäkää minulta niitä ylläpitäjä tunnuksia tänne. Sen pystyy aika helposti sitten lisäämään tänne. Okei, mukavaa päivänjatkoa vaan kaikille. Nähdään taas. Näissä merkeissä tai toisessa merkeissä. Eihän sitä koskaan tiedä. Moi!